Siis kattokaa, mä aloin kehittelemään jo vähän grafiikoita tänne. Kattokaa miten siisti. Ja sit toinen. Boom. Ja sieltä tulee toinen joukkue. Totta kai viime vuoden rosterit ja näin. Ja ei tää nyt ehkä ihan valmis ole vielä, mutta jotain tän tyylistä. Morjesta kaikille. Mitenköhän mä nyt oikein aloitan tän video? Siis nyt on niinku isoja juttuja tulossa, vois sanoa. Me järkätään NRin MM-kisat. Ja tavoitteena meillä olisi, että vuonna 2027 me tuodaan nämä kisat live-tapahtumaan Suomeen. Tai johonkin muualle, mihin vaan saadaan kaikki maajoukkueet paikan päälle pelaamaan. Hyvä fiilis, hieno tapahtuma. Teettekö valoshowt, musat. Miettikää sinne kaikille jengeille jotkut omat sisääntulobiisit ja maalilaulut ja kaikkea tommosta. Niin kyllä niinku, tässä on aiheota. Me tosiaan siis tehtiin tää jo viime vuonna ja nyt me halutaan vaan kasvattaa tätä. Ja totta kai kaikki nuo yksityiskohdat riippuu ihan täysin siitä, että millaisia sponsseja ja muuta me saadaan tän ympärille. Mutta meillä on jo tosi hyviä asioita tossa vireillä. Ja vaikka se nyt saattaa kuulostaa tosi kaukaiselta, että tää pelattaisi live-tapahtumassa, niin mun mielestä 2027 se voi olla mahdollista, jos kaikki menee ihan täysin nappiin. Me järjestettiin tällainen turnaus jo kerran ja silloin se oli vähän... No mä en nyt niinku halua sanoa puuhastelua, koska meidän tuote oli oikeesti jo tosi ammattimainen ja me saatiin sille alle 2 viikon turnaukselle yli 500,000 näyttökertaa. Ja se on oikeesti aika kova luku ottaen huomioon, että meillä ei siis ollut minkäännäköistä virallista statusta tuolla turnauksella ja me toteutettiin se kirjaimellisesti 0 euron budjetilla. Siis tasan 0 euroa. Mulla ei ollut edes mikä se Twitchin mainokseton versio on. Onko se turbo vai mikä se onkaan, niin mulla ei ollut edes sitä maksullista versiota. Mä otin kokeiluversion sitä varten. Mutta siinä mielessä oli vähän niinku puuhastelua, että tavallaan niinku tyhjästä keksittiin tämmönen idea ja lähdettiin koittaa, että miten siinä käy. Ja meidän mielestä se meni sen verran hyvin, että tätä kannattaa lähteä nyt niinku toteuttaa omana projektinaan. Ja tossa joulukuussa me perustettiinkin yhdistys tätä hommaa varten. Ja se kulkee nimellä World E-Hockey Association. Ja tämän kautta me nyt sitten lähdetään toteuttaa tätä jatkossa. Ja tästä päästäänkin tämän videon toiseen aiheeseen. Osa saattaa jo entuudestaan tietää, että siis tämähän on mun niinku toinen YouTube-kanava. Ennen kuin mä aloin tänne postaamaan mitään, niin mä tein semmoset 5 vuotta NR-kontsaa enkuks mun toisella kanavalla. Mut nyt kun mä en oo enää tehnyt siellä videoita, niin nyt me tehdään vähän muuveja. Mä oon siis täällä mun vanhalla ykköskäyttäjällä YouTubessa Enkku-kanavalla vaihtanut kaikki videot näkyvyydeltään piilotetuiksi, eli ne näkyy pelkästään linkillä, ja vaihtanut tämän kanavan World E-Hockey Association kanavaksi. Ja tää on nyt sit se alusta, minne kaikki noi MM-kisapelit, maajoukkueottelut striimataan. Mä voin jättää linkin tonne videon alle tähän, niin löydätte sitten tämän kanavan suoraan sieltä. Ja käykää ihmeessä heittää tilaukseen tää kanava, koska no enkuks nämä pelit tullaan selostamaan, mutta mäkin saatan olla siellä kommentaattorina ainakin joissain matseissa. Todennäköisesti mä tuun tekee pääasiallisesti vaan niinku tuotantoa, mutta jos siellä on matseja, että meillä ei ole 2 selostajaa, niin ilman muuta mä hyppään sinne sitten kommentaattorin hommiin. Mut nyt tosiaan kun tää mun pääkanava, en mä nyt tiedä voiko sitten sanoa mun pääkanavaksi, koska enhän mä sinne ole postannut oikeastaan juuri mitään tässä viimeisen puolen vuoden aikana, mutta vanha pääkanava valjastetaan uusiin tarkoituksiin. Niin mä haluan nyt tälle videolle vielä pelastaa jonkin verran parhaita hetkiä mun 5 vuoden Enkku YouTube-uralta, jos sitä sellaiseksi voi sanoa. Ja samasta syystähän toi mun viimeisin video, minkä mä postasin tänne mun Suomi-kanavalle, eli mun top 100 maalit ikinä NRissä, niin senkin mä halusin nyt vaan niinku pelastaa täältä mun Enkku-kanavalta silleen, että sen pystyy kattoo, jos joku sen tuolta mun Suomi-kanavalta haluaa. Siinä videollahan nyt totta kai on niinku parhaat klipit, mitä multa on ikinä käytännössä NRistä tullut, että ihan sairaita maaleja. Koko video täynnä. Mut nyt tosiaan otetaan semmonen hyppy aikajanassa taaksepäin. Mä käyn nyt näitä videoita läpi ja näytän teille parhaat hetket, mitä tässä 5 vuoden aikana on tuolla mun Enkku-kanavalla tapahtunut. Ei itse asiassa mennäkään ihan vielä. Yksi juttu, mikä mun piti vielä sanoa, niin jos tätä kattoo sattumoisin joku, jolla kenties on yritys tai on tekemisessä jonkun organisaation kanssa, joka saattaisi mahdollisesti olla kiinnostunut tästä meidän World Cup-hommasta, niin mä jätän meidän Discordiin linkin. Ja mulle saa siis laittaa ihan vaikka sähköpostia tulemaan, mutta
niinku ottakaa ihmeessä yhteyttä, koska me etsitään tällä hetkellä yhteistyökumppaneita tolle turnaukselle. Se on kuitenkin se keino, minkä kautta me toi live-tapahtuma saadaan joskus järjestettyä. Ja niin kuin sanoin tosiaan, meillä oli noin 500 000 näyttökertaa tolla turnauksella. Ja mä en näe mitään syytä, minkä takia me ei pystyttäisi skaalata tota vielä isommaksi. Että tässä on nyt niinku oikeasti mahdollisuus olla ekojen joukossa mukana tässä kasvavassa projektissa. Ja siis ihan niinku mainostilaa on niinku tarjolla noihin lähetyksiin. Ja mä oon ihan aidosti sitä mieltä, että me voidaan saada niinku useisiin miljooniin noin niinku näyttökerrat yhden turnauksen osalta. Ihan varmasti. Mut nyt mä haluan viimeistä kertaa käydä läpi ton mun Enkkukanavan videot. Ja tästä tulee mun mielestä parhaat hetket, tai sellaiset hetket, mitkä on niinku mulle ollut tärkeitä ton kanavan historian aikana. Siis tässä on mun eka video ikinä. NHL 21 GVC. Ja siis mä muistan, että mua jännitti ihan sikana kuvata tää video. En mä pysty kuuntelemaan tätä. Tästä videosta se kaikki niinku alkoi. Ja siis mä muistan, mulla ei ollut minkään näköistä niinku kokemusta videoiden editoimisesta esimerkiksi. Et niinku tää oli se taso. Ja siis tästä videostahan sitä ei nyt niinku huomaa, mut mulla meni siis oikeesti niinku viikkoja saada tää video kasaan. Et muistaakseni reilu 20 tuntia niinku aktiivisesti mä tätä editoin ja kaikki piti niinku opetella siinä samalla kun teki. Ja tarinan opetushan tässä nyt on tavallaan se, että alkuun on vaan niinku pakko tehdä huonoja videoita, et sit myöhemmin voi osata tehdä vähän vähemmän huonoja videoita. Se editoimisessahan on se siisti juttu, että siellä on periaatteessa loputtomat mahdollisuudet. Että jopa niinku tässä lähiviikkoina oon oppinut uusia asioita editoidessa videoita. Että kyllä siinä vaan niinku oppii koko aika lisää ja lisää. Katsotaan sitten se yksi juttu. Mulla on niinku 200 pitkää videota, mutta yhteensä niinku lähemmäs 700 videota mä oon tehnyt tälle kanavalle. Jos muuten haluatte katsoa näitä mun vanhoja videoita, niin mä jätän tonne descriptionin kanssa linkin sellaiseen tiedostoon, mihin mä oon koonnut niinku mun omia lempparivideoita. Et ne on nyt edelleen täällä niinku Wehan kanavalla, mutta näette pelkästään linkin kautta. Ja mä oon kasannut niitä linkkejä tommoseen docs-tiedostoon, niin jos kiinnostaa, niin sen kautta pystytte kyllä näkemään näitä. Sitten alkuunhan mä tein tosi paljon tämmösiä niinku koostevideoita. Itse asiassa tässä on muuten yksi. Mut tässäkin, niinku, mikä tää laatu on? Mikä tämä laatu on? Niin, joo. Mä käytin tätä niinku mun tällaisena striimien introna silloin, kun mä pelasin noit NR22 GVC-pelejä. Mutta niinku, tähänkin on oikeasti siis niinku panostettu. Mä oon ottanut, tiedättekö, jotain klippejä jostain YouTubesta, lätkäpeleistä ja sitten niinku NRistä samoja klippejä. Siis tää biisi on ihan sairas bangeri. Olikohan noi hidastukset tehty niinku mun toimesta vai olikohan ne jo valmiiksi tossa? Tää on niinku yllättävän hyvä verrattuna siihen, mitä mä oletin, että mitä mä tähän aikaan oisin osannut tehdä. Mut joo, sit mulla on aika paljon just jotain Champi-highlightteja, tossa oli noin GVC-highlightit. Sit jotain just tämmösiä koostevideoita, vähän EHG-SM:ää. Niin ja sit itse asiassa tässä kohtaa oikeastaan niinku alkaa, että NR23 kun tuli, niin siinä kohtaa mä tein sit ekaa kertaa pari tällaista niinku ihan kunnon niinku huttivideota. Ja tämähän oli siis ihan sairas juttu tähän aikaan, koska yksikään mun aikaisempi video ei ollut saanut siis 1000 näyttökertaa. Tällä mun ihan ekalla videolla ei ole vieläkään 1000 näyttökertaa, mutta mä luulen, että tää on saanut näyttökertoja vielä tässä niinku jälkikäteenkin. Et nää yleensä sai, tiettäkö, sen 100 näyttökertaa. Se oli niinku se normi. Ja sit kun droppaa tämmöisen pommin, NHL 23 totyn aikaan 4 miljoonan kolikon back openingi, ja sit sieltä pamahtaa 9000 näyttökertaa. Toki noikaan ei ole tullut niinku heti, mutta tajuutte kuitenkin pointin, että se lähti silloin kuitenkin heti jo niinku, että muutama tuhat tuli niinku tosi nopeasti tohon videoon. Niin tää oli kyllä silleen niinku tosi kova juttu. Tossa videossa itsessään nyt ei ole silleen mitään super ihmeellistä. Se oli ihan hyvä video, mutta lähinnähän tossa tietty katsojia on kiinnostanut toi
että 4 miljoonalla kolikolla avattu pakkoja. Sitten on vähän lisää GVCtä, Champia, kaiken näköistä tommosta. Mut sit niinku oikeastaan se, milloin mä aloin niinku kunnolla tekee videoita, oli NR24. Ja tässä nyt ei ollut vielä NR24 edes tullut, mutta muutama ihan niinku onnistunut video, missä mä vaan puhuin ennen kuin peli julkaistiin. Ja sit kun peli julkaistiin, niin sit mä aloin niinku oikeesti tykittämään tänne videoita. Ja sit ihan muutaman videon jälkeen jysähti oikein kunnolla. Elikkä tää NR24 kikkatutoriaali. Silloin nyt jo melkein 72 000 näyttökertaa. Et se alkaa olemaan jo aika kova. Mutta toi oli niinku oikeesti jo aika huolellisesti tehty video ja silleen niinku laadultakin yllättävän hyvä. Sitten tää NR24 oli niinku ihan sairasta hutti-videoiden tykitystä. Et tohon aikaan mä striimasin joka päivä 12:3 Twitchissä ja sit käytännössä kaiken muun ajan mä sitten niinku leikkasin niistä striimeistä pätkiä ja tein niistä videoita. Että se oli niinku mun arki siihen aikaan. Mä olin just valmistunut lukiosta ja semmoisella puolittaisella välivuodella, niin sitä silloin niinku tykitettiin. Okei, siis tässä on itse asiassa mun kaikkien aikojen aliarvostetuin video. Siis mä menin metsään pelaamaan huttia ton Xboxin Remote Playn kautta ja voitin matsin, totta kai. Siis haloo nyt ihan oikeesti. Tää on niinku NR-historian huikein video, mitä kukaan on ikinä tehnyt. Jonkun pitää nyt ihan oikeesti selittää mulle, että miksi tällä videolla ei ole edes 1000 katselukertaa. Siis niinku haloo. Metsässä NR-pelin voittaminen. Ihan varmasti ainoa, kuka on ikinä tossa onnistunut. Sitten täällä on lisää näitä huttivideoita. Näitä tuli kyllä tehtyä ihan järkyttävä määrä. Hei, kattokaa, tässä on yksi mun lemppareista, tää Connor-video. So here's the team. First line consists of Connor, Connor, and Connor. Second line has O'Connor, O'Connor, and Connor. Third line, Connor, Connor, Connor. And then on the fourth line, you won't believe it, there's actually a Connor, and a Connor. There's the Tää on ihan forward core. huikee. And then on defense, we in fact have Connor and Connor on the first line. These guys are gonna be important pieces for the work. Joo. Joo. Let's go coast to coast with Connor. Actually, like going coast to coast with Connor, you're allowed to pass because everyone else is also a Connor. It's still a coast to coast with Connor. Ei mun huumoritaju ainakaan niinku muuttunut ollenkaan tosta ajasta. Connor, nice pass. Backdoor, Connor is wide open. Look at the list of players, it's just Connor all over the place. Oh my god, no. Joo, eiköhän tuo riitä tosta videosta. Tässä on kyllä sit niinku kans yksi video. Siis mä pidin subathonin, jonka aikana mä pelasin 27 tuntia putkeen NRiä. Tämähän loppui siihen, että mä kirjaimellisesti aloin hallusinoimaan tuolla ja oli vaan niinku pakko lopettaa. Joo, tässä on niinku minä tunti ennen loppua Squad Battle-pelissä ja ihan siis niinku oikeesti silleen, että aloin näkee jotain näkyjä tuolla pikkuhiljaa. Vaikka eihän niinku periaatteessa 27 tuntia valvomista oo ees niin paha, mutta se, että kun 27 tuntia pelaa putkeen NRiä, niin se kyllä niinku, siis en voi suositella kellekään. Sitten täällä on kaikkea huttikontsaa, back openingia ja muuta. Ja sitten tuli GVC, NR24. Halutaanko me nyt niinku mennä tähän ekan GVC-karsinnan playoff-kierroksiin? Pelasin siis Ekiä vastaan tossa ja no, mulla ei ihan kauhean usein niinku NR mene ihon alle, mut koin aika vahvasti, että mun olisi pitänyt voittaa toi sarja. Otetaan itse asiassa tähän vielä sen verran kiinni, että tosiaan tästä niinku pelin lopusta tuli siis oikeasti yllättävän iso niinku keskustelun aihe niinku NR-skenessä. Tämähän siis päättyi lopulta siihen, että EA siis patchas NRistä full pressurea, mikä oli siis hyvä asia pelille, koska se oli tässä NR24 alussa ihan uskomattoman ylivoimainen, koska puolustavalta joukkueelta lähti energiat ihan supernopeasti ja sen lisäksi ne pelaajat vaan niinku hidastu tosi paljon. Mutta toi oli kyllä niinku yksi niistä ainoista kerroista, kun mulla on niinku oikeasti keittänyt silleen pelin aikana tosi pahasti, kun siis kirjaimellisesti ton pressuren kanssa en mä saanut Ekiltä kiekkoa pois.
En niinku millään. Sitten mä tein tosi paljon kaikkea niinku haasteita. Sitten oli nämä GVC-muut vaiheet ja tää on varmaan mun lemppari kaikista näistä. Mä siis kassasin niin huonon joukkueen kuin mahdollista. Silloin oli tullut just näitä jotain 50 overall-lappuja, mitä pystyi käyttämään seteissä. Ei näillä ollut tarkoitus pelata kenenkään, mutta mähän päätin, että mä kasaan NR-historian niinku huonoimman joukkueen. Sitä ennen mä olin pelannut tuollaisella 6-9 overall-jengillä. Ja sitten otettiin siitä vielä niinku napsu alemmas, niin 50 overall-ukoilla. Ja totta kai me mentiin pelaamaan HUT-champeja. Mitäs sitä muutakaan tekisi, kun pelaisi 50 overall-tiimillä HUT-champeja? Ja voitin yhden matsin. Se oli vähän ehkä kyseenalainen, mutta ei mennä siihen tässä kohtaa. Sitten mulla oli tää upgrade-haaste. Tää oli oikeesti siis ihan uskomattoman hyvä konsepti. Eli aina kun mä tein maalin jollain pelaajalla, niin sit mä sain päivittää sitä +1 niinku seuraava matsi. Toi oli niinku hyvä. Sitten mä tein parikin videoa. Sitten mä tein ikoneilla kanssa saman. Sitten tavallaan niinku NR24 loppupuolella, sit kun GVC oli pelattu, mutta sitten tuli uutisia, että noi vuosittaiset MM-skabat, eli GVC NR24 jälkeen, niin lopetettiin. Pakko sanoa, että se oli itselle silleen oikeasti aika nihkeä paikka, kun just tavallaan alkoi kulkea toi oma tekeminen. Ja tuntui, että niinku tässä ollaan menossa oikeaan suuntaan. Ja just se GVC oli ollut aina siinä mun kontentin niinku keskiössä, että niinku kilpapelaamisesta teen niinku kontsaa. Mutta sitten kun GVCtä ei enää ollut, niin ei mulla ollut minkäännäköistä motivaatiota, tiettäkö, käyttää sitä 1000, jopa 2000 tuntia vuodessa siis niinku HUTin pelaamiseen. Ei siinä ollut mitään järkeä enää sit sen jälkeen. Ja sitten tässä jossain kohtaa, kun NR25 tuli, niin rehellisesti mä olin vähän silleen kuistilla, että mitäköhän kontenttia tässä nyt sitten oikein tekisi. Ihan alkuun toki pelattiin HUTtia, vähän versusta ja itse asiassa se on varmaan tässä mun ekassa videossa. Siis tää on sairain klippi, mitä mulla on ikinä niinku tullut NRissä. Venatkaas kun mä etin se. Joo, nyt löytyi. Ja siis tämähän on ihan käsittämätön klippi, ottaen huomioon, että tää oli ekana päivänä, kun tää peli julkaistiin. Oh, my player doesn't pick it up. Goal! Ja vielä ihan niinku onnellinen matsissa. Ei niinku ton parempaa klippiä NRistä on niinku todella vaikea saada. Mutta oon mä muuten tehnyt NR 19kin veskalla maali. Kattokaa. Bang! Mut joo, sit mä aloin tosiaan ottaa vähän ehkä erilaista lähestymistapaa. Ja aloin tekemään tämmösiä niinku haastevideoita. Pystyykö aloituksesta tehdä maalin. Ja sittenhän mä teinkin 1000 maalia yhteen matsiin. Ja heti sen jälkeen mä tein 1500 maalia yhteen matsiin. Siis noi matsit kesti joku 8 tuntia. Mutta nämä oli tosi suosittuja videoita, niin se oli mun mielestä ihan vörtti. Tässä oli vielä tällainen video, missä mä siis peitin mun näytön silleen, että mä en näe, missä vastustajan maali on. Ja siis mua vähän triggeröi tää, että niinku oikeesti aika moni niinku luuli, että tää on niinku feikki tää video. Mutta tää on niinku ihan 100% aito ja mä onnistuin lopulta voittaa matsin onlinessa tolleen. Mut joo, sitten ton jälkeen mä aika lailla sit siirryinkin niinku tekee Suomi-kanavalle. Et NR25 jälkeen se oli aika lailla siinä ton kanavan osalta. Mut joo, mä jätän tän videon tähän. Kiitos kun katoitte. Ja tulkaa toukokuussa kattelee tonne MM-kisakanavalle striimejä. Todennäköisesti 24. päivä toukokuuta sunnuntaina on finaalit. Ja välierät on varmaan kanssa sunnuntaina. 23. päivä lauantaina varmaankin puolivälierät. Ja sitä ennen pari viikkoa pelataan noita lohkovaiheita. Ja tosiaan siis tavoite olisi 2027 tuoda toi turnaus siis ihan live-tapahtumaksi, mihin pääsisi sitten yleisöäkin paikalle. Et jos niinku mitenkään viittitte jeesaa, niin periaatteessa joka ikinen katsoja noissa striimeissä tänä vuonna jeesaa siis oikeasti todella paljon. Siinä, että me saatais toi tavoite toteutettu. Mut jes, mä lopetan tämän videon tähän. Jatketaan sitten taas seuraavassa videossa.